Terve, se on Sorri. Eli monessa blogissa onkin näkynyt näitä Isadoran graffitilakkoja. Ja mun piti tietysti heti kun mä sain sen paketin, niin tehdä samanlainen postaus, vauvahan siistiä. Mutta sitten joku miljoona ihmistä ehti ennen mua, joten mä ajattelin, että mä pistän vähän paremmaksi kuvaan videon tästä. Eli toivottavasti tämä nyt näkyy selkeästi. Mä oon koittanut säätää näitä videoasetuksia, mutta en tiedä onnistuinko. Kuitenkin mun peukalon kynnessä on nyt pohjalakka, ja sitten aluslakkaa tätä Wonder Name-sarjaa, tämmönen kultainen sävy. Siinä ohjeessa luki, että tää menisi pelkästään tää värilakka pohjalakasta, mutta mulla on niin epätasaiset kynnet, että mä vedin sinne ihan tollasen tavallisen aluslakan vielä pohjalle. Ja jutun nimihän on se, että ton värilakan päällä sulitaan tämmöstä toisen väristä lakkaa, mikä on graffitilakkaa. Ja heti kun sen on vetässyt tohon kynnen päälle, siis toisen lakkakerroksen päälle, niin se alkaa lohkeilla. En tiedä mihin perustuu, nopea veikkaus, ehkä johonkin magnetismiin. Täällä on pieniä hiukkasia, jotka tykkää toistaan tai ei tykkää, tällä ei tyhmästi sanottuna. Mut kuitenkin, tää pitäisi pyrkiä levittämään yhdellä vedolla, jotta se leviäisi tasaisesti. Katsotaan miten käy. Tää näyttää ihan normaalilta, miten sanon hiuslakalta, no ei ihan, kynsilakalta. Tässä pullossa vielä, ja nyt mä... Tää ei kyllä mene yhdellä lakkauksella, ei kerrota kellekään. Mä vedän kaksi tohon. Eli nyt se on normaalisti tossa. Tuli vähän epätasainen, mutta kohta se on vielä epätasaisempi, koska tittidii. Käsi tärisee. Noin. Eli ihan teidän silmienne edessä siinä. Sit tulee tommonen krokotiili kautta kilpikonnakuvioinen kynsi. Ja mä oon ite huomannut, että mulla tulee paras lopputulos kahden kerroksen jälkeen. Tätä voi ottaa useammankin kuin yhden kerroksen. Sitten kuviosta tulee vähän vahvempi, ja tietysti noin menee vähän isompiin klöntteihin silloin, mutta ei se mitään, koska mun mielestä se on hienompi sillai. Ja kuten huomattu, tuossa on vähän tummempi kohta, se johtuu sitä, kun mä vedin kahdella vedolla ton lakan, vaikka ei saisi, mutta kun mun peukalon kynsi on niin laski, että siihen ei yksi veto riitä. Kuitenkin, tämmönen kynsi tulee, ja tässä on mun pikkusarmin kynsi, jonka mä tein pari päivää sitten, ja sitten nimetä, mihin mä sain pohjalkkakerrokseen, jonka mä sitten törkkäsin kameran linssiin ja koitin peittää sen törkkäyskohdan tällä graffitilakalla, niin siihen tuli tämmönen sepä kukkanen. Tii, leikitään, että se on tarkoituksella tehty. Siinä oli mun mahtava kynsitutoriaalivideo ja toivottavasti tykkäsitte. Tässä on vielä nämä lakat, mitä mä käytin, plus sitten se pohjalakka, joka oli eri merkillä. Pahis. Kiitos, että jaksoit taas katsella mun videoita ja moi moi!